siihen päähän kiinni. Ei varmaan nyt kannata kyllä tälleen mitään. Jaha. Ei saatana. Aika hyvä. Rimmi on nollassa. Oi vittu! Nyt tää kyllä vähän hiljentää vaan. Mä pistin tallan pohjaan äsken ruikse. Kannattaa. Tuli nauhalle tuokin. Tuli. Joo. Saiko se koneenkin siihen? Joo, koko paska. Tuu vähän tänne. Apukki, en oo liian. Kyllä se vaan tasoitti, kato, perkele. Mä menin tänne koneen taakse, mä sanoin otettua tuolla. Joku lähtee. Tää rupee sujumaan. Vähän epäilen, että se oli minun vika, että se ei ensin toiminut. Nyt se löi sinne. Kiertää vaan koko ajan hommat. Kyllähän vähän joo. Koitaanpa laskeutua tähän mun jalkojen juureen. Joo. Eikö tänne juureen? Niin. Mä sanoin tulla koneen. Jaa. Mä peruutan. Ei vittu. Ja kato, kun se kiertää koko ajan, niin se lähtee kääntymään Niin. väärään suuntaan, kun mä käännän tästä ohjaamassa. Tuulle. No niin. Voiton tanssi. Eikä tulla pellon toisella puolella. Tuolla. Niin, tuossa Niin. puska yli vaan. Käy kokeilemaan. Sieltä takaa. Mäpä stoppaan tän videon ja mä otan uuden.